Seinäjoen ammattikorkeakoulu lähti mukaan tähän Suomi-kokeilee kiertueeseen. Ne oli aika mahtavat kokemukset täällä, vai mitä, Jenni? Oli aivan huikeet. 2 tällaista teemapäivää. Ensimmäisessä ideoitiin ja toisessa toteutettiin ikäihmisten tarpeista lähteneitä kokeiluja, jotka opiskelijat haastattelujen avulla kartoitti täältä alueen ikäihmisiltä, missä arjen asioissa ikäihmiset tarvitsee apua. Ja sitten oli 6 erilaista kokeilua, jotka lähti tuonne käytäntöön. Siellä vietiin vapaaehtoista avustajaa julkisen liikenteen busseihin, senioriliikenteeseen vietiin myös avustajia, merkattiin vapaaehtoisen bussiavustajan penkkiä. Sitten pidettiin ATK-kummitoimintaa tällaisten digitaalisten laitteiden kanssa. Hitaasti ja rauhallisesti opiskeltiin, opiskelijat oli siinä opettajina. Sitten vietiin tällainen helppari-ilmoitustaulu taloyhtiön seinälle, että siihen sai sitten ilmoittautua sekä avuntarvitsijat että sellaiset, jotka halusivat sitä apuansa tarjota. Ja sitten oli vielä... Tämä oli hauska, tämä Movo-kerho, tämä slogani myöskin, millä he myivät tätä ideaa, että ei se vauhti, vaan se vapauden tunne. Kyllä, ja se oli tosi hieno juttu. Ja sitten oli vielä 6. kokeilu, tällainen vapaaehtoistoiminnan kurssin suunnittelu tänne ammattikorkeakouluun. Itse asiassa se ei jäänyt pelkästään kokeiluksi ja ideaksi, vaan sitä on lähdetty viemään eteenpäin. Ja olihan meillä huikea sitten se viimeinen päivä, jossa ikäihmisten raati arvioi näitä. He oli sitä mieltä, että kaikki olisi ansainnut palkinnon, koska Kyllä. kaikki lähti tarpeesta ja kaikki vastasi siihen, mitä he toivokin niin kuin siihen arkeen saavansa. ATK-kummitoiminta, digitaalisten laitteiden käyttö palkittiin parhaana, koska ikäihmiset oli sitä mieltä, että se on nyt se oikea tarve tällä hetkellä. Ja opiskelijat oli ymmärtänyt vielä viedä sen tällaiseen maaseutumaiseen ympäristöön, missä digitaalisten laitteiden käyttö ehkä on vielä enemmän haaste. Tämä oli hyödyllinen kokeilu kaiken kaikkiaan ja oltiin kyllä iloisia tuloksista. Kyllä, ja meillä oli todella hauskaa. Oli varmasti opiskelijoilla, ikäihmisillä. Me saatiin heidät kohtaamaan ja meillä vetäjinä oli kyllä myös tosi mukavat päivät. Näin se oli.